Kiitos. Herra kenraali, arvoisat kutsuvieraat, hyvät ystävät, isänmaan ystävät, sisaret ja veljet. Minulla on annettu suuri kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Ouluun ja Pohjois-Pohjanmaan ilmatorjuntakillan ilmapuolustusseminaariin 2020 ja avata tämä seminaari. Tänään puhun sotilaana, reservin majorina, en niinkään Oulun kaupungin valtuuston puheenjohtajana, koska tässä nyt sivutaan kuitenkin hyvin vahvasti isänmaa-asiaa ja tietysti Oulun kaupunki on aina isänmaa-asiaa, mutta niin, tällaisen roolin tällä kertaa haluan ottaa tässä hetkessä. Tänä päivänä koen erityisen suurta kiitollisuutta siitä, että saamme nauttia täällä pohjoisessakin hyvästä elintasosta, vapaudesta, itsenäisyydestä ja rauhasta. Haluan uskoa tulevaisuuteen, siihen hyvään ja kunniakkaaseen perintöön, jonka olemme sotiemme veteraaneilta saaneet. Sankarimme pelastivat Suomen itsenäisyyden, mutta sen hinta oli kova. Sankarihaudoissa lepää moni Suomen kunniakansalainen, joille lausumme näin myös kauniin kiitoksen. Talvisodan hengestä yli 80 vuotta sitten ei puhuta turhaan. Sisällissodan repimä kansa yhdistyi talvisodassa yhteisen tavoitteen ja vihollisen eteen. Arvoisa seminaarimäki, nyt tehdään yhdessä työtä seutukuntamme ja koko isänmaan hyväksi. Yli 100-vuotias Suomi on monilla mittareilla maailman paras maa. Pieni kansakunta nousi hämmästyttävällä tavalla sodan ja kaaoksen olosuhteista demokratian ja diplomatian mallimaaksi. Tänään Suomi tunnetaan monista edistyksellisistä asioista, kuten hyvästä koulutuksesta, elintasosta, puhtaudesta ja turvallisuudesta. Maanpuolustus on meidän kaikkien suomalaisten asia, ei vain pelkästään ammattisotilaiden. Arvoisat isänmaan ystävät, viime vuosina maailman turvallisuuspoliittinen tilanne on muuttunut olennaisesti. Terrorismi, kansainväliset ja kansalliset kriisit useissa maissa ovat tämän päivän karua todellisuutta. Puolustuspolitiikkamme lähtökohtana on ajan tasalla pidettävä kansallinen puolustus. Suomi tarvitsee yleisen asevelvollisuuden uskottavan koko maan kattavan maanpuolustuksen tukipilariksi. Yleisen asevelvollisuuden tuottamilla joukoilla ja hyvälläkään materiaalilla ja sen valmiudella ei olisi mahdollista puolustaa maatamme, jos kansakunnaltamme puuttuisi voimakas tahto puolustaa olemassaoloaan. Laajasta kansainvälisestä toiminnastamme huolimatta haluan, että Suomea puolustaa suomalaiset sotilaat myös tulevaisuudessa. Isänmaan puolustamista ei voi eikä saa ulkoistaa. Sotilaidemme ansiosta voimme nukkua rauhassa ja rakentaa luottavaisin mielin hyvää suomalaista yhteiskuntaa. Hyvät ystävät, on syytä muistaa, että vaikka elämme täällä Suomessa rauhan ajassa, emme voi välttyä maailman melskeiltä. Meillä on monia uhkia. Sotilaalliset uhat ovat todellisia. Korona ja muut tartuntataudit, kyberuhka, hallitsematon maahanmuutto ja ympäristöuhkien lisäksi muutaman mainitakseni. Sotilaallinen turvallisuusympäristö muuttui Krimin valtauksen jälkeen. Sotilaallisten kriisien ennakkovaroitusaika on lyhentynyt ja kynnys voimankäyttöön on alentunut. Suomi pyrkii kaikissa oloissa ylläpitämään jatkuvaa keskusteluyhteyttä naapureihin. Yksi iso jännite on juuri nyt Valko-Venäjän, Ukrainan ja Krimin tilanne. Arvoisa seminaariväki, maan puolustamiseksi ja kansalaisten elinmahdollisuuksien turvaamiseksi tarvitsemme
suorituskykyisen oman kenttäarmeijan. Tarvitsemme Euroopan unionin vahvistamista myös turvallisuusyhteisönä. Tarvitsemme hyvää yhteistyötä Pohjoismaiden, erityisesti Ruotsin kanssa. Tiedämme, että Ruotsilla on hyvät ilmavoimat. Tänä vuonna on kulunut 80 vuotta ruotsalaisten vapaaehtoisjoukkojen taistelusta Suomen puolesta. Oulun ja koko Pohjois-Suomen ilmapuolustuksesta vastasi Ruotsin vapaaehtoista koottu Flygflottil 19, joka 20 koneella suojasi suomalaisia joukkoja rintamalla ja Pohjois-Suomen taajamia pommituksilta. Hyvät ystävät, mahdollisuus liittyä NATOon, eli NATO-optio, on Suomen ulkopolitiikan valttikortti. Sen vähätteleminen tai kieltäminen ei ole tarpeellista. Naapurit joutuvat ottamaan huomioon option kaikissa toimissaan Suomen suunnalla. Tulevaisuuden hävittäjät puhuttavat myös tänään. Hävittäjät on välttämätön osa ilmapuolustusta ja puolustusvoimien tulenkäyttöä maalla ja merellä. Valtiovallan viesti on selkeä. Hornet-kaluston suorituskyky korvataan täysimääräisesti. Hankintasopimus solmitaan ensi vuonna ja ensimmäiset uudet koneet saadaan Suomeen vuonna 2025. Hyvät ystävät, huolenimme tänään ja tulevaisuudessa siitä, ettei isänmaalle annettua uhria unohdeta. Tarvitsemme edelleen yhteistä käsitystä, mitä isänmaan eteen vaaditaan. Mitkä ovat jatkossa suomalaisten yhteiset uhraukset isänmaamme eteen. On huomioitava, että myös seutukuntamme kehittyy kovaa vauhtia. Kehittämisen tahto on edelleen vahva ja kotiseudun rakkautemme voimakas. Valoa voimme nähdä maakuntamme ja Suomen tulevaisuudessa. Luotamme alueemme nuoriin ja mahdollisuuksiin menestyä kovassa kansainvälisessä kilpailussa. Meillä on tätä samaa asennetta, tahtoa, tunnetta, viisautta ja voimaa. Niitä tarvitaan, kun rakennamme yhdessä Suomea. Suomen silmät ovat nähneet pimeyden hetket, mutta muistissa ovat myös ihanat kesän valoisat yöt. Niin me myös täällä pohjoisessa kurotamme tulevaisuuteen. Olemme varmoja, että alueemme korkea koulutus ja kulttuuri tuottavat voimakkaita käsiä ja vahvaa mieltä ja sydäntä, jotka kantavat seuraavat vuosisadat koko seutua ja Suomea yhä korkeammalle ja eteenpäin. Hyvät isänmaa ystävät, meidän tehtävämme on jatkaa tätä arvokasta työtä. Se tapahtuu kehittämällä seutukuntaamme ja koko Suomea. Yhteinen tavoitteemme olkoon edelleen itsenäinen ja hyvinvoiva isänmaa. Lopetan puheeni jalkaväen kenraali Adolf Ehrnroothin sanoihin. Suomi on hyvä maa, se on paras meille suomalaisille ja se on puolustamisen arvoinen maa ja sen ainoa puolustaja on Suomen oma kansa. Hyvät ystävät, toivotan teille terveyttä, rauhaa ja erinomaista seminaaria. Näillä sanoilla avaan tämän ilmapuolustusseminaarin 2020 ja kiitoksia, että tulitte.